Thank you.
Ei, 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 ei
Sit se osuisi jätkään jalkaan, jolle se osunut palloon. Jos se kaatoi Dreniä, se meni Drenistä yli, niin sitten saa joku muu tuomio. Rikki liikkeitä vaan! Kokke liikkeitä vaan! Se vittu palempi syöttä, hei to. Emi! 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 Pyryjää! Tule!
keskusta Pyry! Ottaa! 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 Ottaa!
Mati, tu se llevó. Pysy siinä nytte! Älä hei!
Yeah.
Selkä, selkä, selkä!
hyvä. Ja omilla. Tippuu! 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 Tippuu!
Let's roll!
Thank you.
Kyllä se edellinen oli hyvä, että tuollaisesta paikkaa chippaa se vaan kulmas on meidän. Sitten pallo on, sitten pallo on meidän. Toppari puhetta naislaa! Auttakaa pyryä! Ensimmäisenä pallo nytte! Thank you.
Thank you.
Ale! Tuu tänne vasempaan laittaa Julle kympiiks! Tuu vaan tänne keskiviivalle. Sama juttu. Kuusto. Tarpeeksi korkeampi.
Thank you.
Vielä. Hyvä.
Jatkaa vaan jätkät luolen loppuun! Pidä!
Ei tuu! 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 Ei tuu!